jos meillä olisi 15 000 euroa, niin me perustaisimme sillä säätiön, joka jatkaisi rahan keruuta ja kun rahaa olisi tarpeeksi, ostaisimme kieli- ja viestintäkeskuksen tyhjän rakennuksen ja tekisimme sille jotain käyttöä. Näin on. Siinä saataisiin muun muassa opiskelija-asuntoja, mikä sitten säästäisi, että opiskelijalle ei menisi matkoihin, ei tarvitsisi ajaa esimerkiksi autolla, säästäisi hiilijalanjälkeä. Ja sitten myöskin siinä, että kun opiskelijoilla on lyhyempi koulu, niin on vähemmän kiirettä. Ja vähemmän kiirettä tarkoittaa vähemmän stressiä. Ja vähemmän stressiä on sosiaalisesti kestävää kehitystä. Ja taloudellista, koska sillä rostilla tässä on. Kyllä. Rahaa säästyy, kun ei mene matkoihin. Ja on niin kiire, niin sitten jää enemmän aikaa opiskeluun, saadaan enemmän opiskelijoita täältä talosta ulos, mikä tarkoittaa enemmän rahaa ja bonustaloutta sitten yliopistolle.